kaikki tuolta jousituksesta ja mittaristosta ja moottoriohjauksesta ja lisävarusteista lähtien, niin ne on niinku mietitty loppuun asti. Näin saakeli, tältä on kiva täällä maastossa ajelu. Taas ollaan koeajo esittelyvideo hommissa. Tällä kertaa alla BMW F900 GS, uutuusmalli, jonka BMW lupaa olevan kaikkien aikojen maastosuorituskykyisin GS-malli. Poikkeuksen tähän kertaan tekee vielä se, että tämä kyseinen pyörä on ihan mun oma henkilökohtainen moottoripyörä, jotenka kilometriä ehtinyt kertymään pikkasen normaalikoajoa enemmän ja samoin kokemuksia. Vedetään kypärä päähän, hypätään pyörän päälle, lähdetään kokeilemaan miltä tämä uutuusmalli tuntuu tuolla metsässä ja tien päällä. Siinä on sitten BMW F900 GS. Pyörä, jonka BMW tosiaan lupaa olevan kaikkien aikojen maastokyvykkäin BMW GS-malli ja uutuusmalli tälle 2024 mallivuodelle. Tämä tietyllä tapaa korvaa ton F850 GS-mallin, mutta on sitten myöskin aika lailla erilainen pyörä verrattuna tuon 8,5-kaaseen. Muotoilusta jo näkee, että se on aika lailla tommonen ralli, offroadi henkisempi. Takapää on hyvin köykäisen oloinen, siellä on takarunko, mikä on 2,4 kiloa kevyempi kuin edeltävässä mallissa. Se on tommonen melkein crossipyörämäinen. Kaikki tankin ja etukatteen rakenteet muuttunut ihan täysin. Pyörä on aika paljon solakampi tuolta kuljettajan polvien kohdalta. Tankki on ihan karvan verran pienempi kuin 8,5-kaassa, eli 14,5 litraa. Siellä on takahaarukat on uutta. Oikeastaan ainoa, mikä 8,5-kaan kanssa on sama, on toi eturunko. Muuten onkin pyörä mennyt ihan täysin uusiksi. Moottori 900-kuutioinen tai 895 kuutioa ihan tarkalleen. 105 hevosvoimaa, 93 newtonia vääntöä. Jousitukset on mennyt aivan täysin uusiksi verrattuna mihinkään aiempaan F-malliin. Ajovalot uutta ja pyörä keventynyt hyvin dramaattisesti, eli 14 kiloa lähtenyt painoa kaiken kaikkiaan pois verrattuna tuohon F850 GS-malliin, eikä sekään nyt maailman painavin pyörä ollut. Ajoasento on muuttunut jonkin verran, eli jalkatapit on vähän matalemmalla, tanko vähän korkeammalla, tehty vielä mukavemmin, paremmin tapeilta ajettava pyörä, ja samalla se jalkatappien madallus vähän laskee sitä pyörän käytännön painopistettä silloin, kun ajetaan tapeilta seisten, ja kuljettajan paino välittyy sieltä tappien kautta pitkälti sitten siihen pyörään. Pinnavanteet tulee tietenkin vakiona, ne on tuvelessit, niin kuin BMW on totuttu, 21-tuumainen etupyörä, 17-tuumainen takapyörä. Varustelultaan tämmöisen 900 sen pääsee ruksimaan hyvin vapaasti itse sellaiseksi kuin haluaa. Vakionakin on jo tosi hyvä jousitus, eli siellä on täysin säädettävä Sovan 43 millinen keula ja säädettävä BMW VAD-takaiskari. Mutta tähän pyörään on otettu tommonen Enduro Pro-paketti, jossa tulee sitten vielä järeämpi alusta, eli 45 millinen Sovan täysin säädettävä keula, missä on noin mustat tai tummansiniset titaaninitridipinnotteet tuolla liukuputkissa. Ja sitten ZF:n täysin säädettävä offroadi takaiskari, jossa on sitten lisäsäiliöt, hydrauliset esijännityksen etäsäädöt ja sitten hitaan ja nopean alueen kompressiosäädöt erikseen ja tietenkin reboundisäädöt. Mutta hypätään pyörän päälle, niin lähdetään tsekkaamaan miltä se tuntuu tuolla metsässä ja tien päällä. Ja koska nyt tosiaan tämä maastopainotteisen GS ikinä, niin lähdetään ensiksi kokeilemaan tuonne soralle ja maastoon sitä pyörää ja käydään sitten kokeilemaan tuolla tien päällä paremmin. Pyörän päällä kun hyppää, tässä kaikki perushallintalaitteet näyttyy hyvin tutulta muista BMW-malleista. Tähän kyseiseen pyörään on otettu toi keyless ride, eli etälukeva avain. Oletuksena F900 tulisi ihan perinteisellä avaimella. Ja napista virra päälle, pyörä herää henki, eli avain riittää, että se on taskussa mukana. Mittaristo tuttu muista nyky-BMW-malleista, hyvin selkeä TFT-mittaristo, josta löytyy tuolta menunapin kautta sitten kaikki perustoiminnot ajotietokoneista, sitten navigointeihin ja musiikkisoittimien handsfree-toimintoihin ja pyöräasetusvalikkoihin.
Tähän pyörään on lisäksi sitten ruksattu toi navigaattorivalmius, eli siellä on telin BMW-navigaattori tai tälle Connected Ride Cradleille, johonka puhelimen laittaa, niin siellä on langattomat lataukset ja pystyy sitten BMW-puhelinsovellusta ohjailemaan suoraan täältä ohjaustangosta ajon aikanakin. Kahvanlämpäri löytyy vakiovarusteena. Vakiona olisi perusajomoodi, treenit, roadit, mutta tähän pyörään on tuommoinen Dynamic-paketti, josta tulee sitten ajotilamoodi Pro, eli sieltä löytyy Rain, Road, Dynamic, Enduro ja Enduro Pro. Niitä pystyy sitten valittamaan, mitkä moodit siellä on päällä. Ja mulla on nyt nimenomaan noin Rain, Road, Dynamic ja sitten säädettävä Enduro Pro. Normaali Enduro-moodilla, jonka saa tuolta valikosta kytkettyä päälle tai joka oletuksena siellä on kytkettynä. Silloin siellä menisi oletuksena päälle sitten pehmeämmät kaasuvasteet ja Enduro-luistonestot, joka on suunniteltu tuollaiselle katupainotteisemmalle renkaalle, eli antaa sen pyörän ladittaa jonkin verran ja jarrujärjestelmä menee Enduro ABS:lle, eli siellä on apsit silloin edessä ja takana päällä, mutta se antaa sen oikeasti purra sinne irtopintaan. Enduro Pro-moodi ja sitä voisit tosiaan säätää mitenkä haluaa sekä moottorin kaasuvasteen, luistonestojen että jarrujärjestelmä suhteen. Ja moodit saa tosiaan valittua täältä milloin tahansa vasemmalta puolen. Siellä ihan perinteisesti valokatkaisijat ja LED-valot on vakiovarusteena jo. Ajovalo on uusi verrattuna noihin aiempiin F-malleihin, eli pienempi, kevyempi ajovalo. Vakionopeuden säädin, se on lisävaruste. Mun mielestä ihan ehdoton ja sen saa tähän pyörään ruksattua, eli siellä on perinteiset BMW-katkaisijat sitten, mutta nyt Enduro-moodilla tai Enduro Pro-moodilla vakkari ei toimi. Sitten vielä luistonesto. Luistoneston saa kytkettyä milloin tahansa pois päältä, eli nyt kun pyörä laittoi virra päälle, ABS-luistoneston merkkivalot vilkkuu, ne sammuu kun lähtee pyörällä liikenteeseen, ja jos luistoneston nappia painaa sekunnin verran pohjassa, menee luistonesto ihan kokonaan pois päältä. Samalla lailla sekunnin painamalla menee sitten luistonesto takaisin päälle. Itse tykkään täällä mettässä maastossa ajellessa ottaa tuolla Enduro Pro-moodilla luistoneston pois päältä. Moottori, siellä on se 105 hevosvoimaa, mikä on jo suunnilleen se luokka, mihinkä nämä moottori on semmoinen kauhean jouhea, niin se on hirveän helposti hallittava. Ja sitten se tietyissä tilanteissa, tuolla varsinkin jos pehmeällä ajaa, on jotain haastavampia nousuja ja näin, niin siellä saattaa vähän se luistonesto haitata elämää. Mutta napista milloin tahansa sen saa pois ja takaisin päälle kytkettyä myöskin ajon aikana. Enduro Pro-paketissa tulee lisäksi sitten M-Endurance-ketjut, eli noin huoltovapaat tai helppohoitoiset DLC-pinnotetut ketjut. Ja sitten tulisi tangonkorotuspalat, jotka itse on ottanut pois. En niin hirveästi ne tangonkorotuspaloista perusta. Muuten tää pyörä, tää on tuo Keestrofi-väritys, eli perinteinen BMW Motorsportti-väritys. Metallirunkoiset käsisuojat, jotka perusmustassa ja sitten tuossa kelta-puna mustassa Passion värityksessä olisi muoviset. Ja sitten pykälää järeämpi pohjapanssari, josta sitten voidaan vähän myöhemmin mainita lisää. Päräytetään pyörä käyntiin. Äänimaailma tässä yksilössä on vähän normaalia, ehkä muhkeampi. Siellä on tonne resonaattorin tehty pieni muutos noita maastohommia ajatellen. Ei ole siellä sitten otollisesti tyrkyllä kolhiintumaan, mutta vaimenin on ihan hyväksytty. Akrapovikin vaimenin, joka siellä vakiona on. Katalysaattorit samaten ne on tuolla alkukäyrissä, eli on siellä kaikki ihan paikallaan. Aito-asennoltaan tässä on kaikki sillain hirveän hyvin pohjillaan kylmää, eli pyörä on tästä polvien kohdaltakin on hyvin vapoinen. Sieltä saa istualtaankin hyvin tukea laitteesta ja ohjausta onko ilman korotuspalojakin tulee itselläkin aika hyvin tuohon pohjilleen. Tapeille kun nousee seisoo, niin kaikki on mielestäni aivan poikkeuksellisen hyvin kohillaansa. Takarunko on tosi kaponen malliltaan. Se saa hyvän otteen pohkeella tuosta pyörärummasta. Ilman näitä korotuspalojakin ohjaustanko tulee tosi hyvin kohilleen. Eli pikkasen ja tukenut ajoasentoa ja on semmonen kauhean
helposti hallittava oloinen pyörä. Ja se tuntuu, että siinä jaksaa semmoista vähän hyökkäävästäkin ajoasennossa olla kyllä hyvin tässä pyörän päällä. Jalkatapit on vakioinen noin BMW Enduro-tapit, eli aika leveät, tosi karkeat tapit, jotka oli sen verran avoimet, että sieltä putsautuu aika hyvin noin pudat ja töhönät pois tuolla uraisemmissakin paikoissa. Samaten noin jarru ja vaihdepolkimet, ne on niin vakiona säädettävät. Jarrupolkimessa on se pikasäätö, joka on tuttu BMW Adventure-malleissa. Sitten on käännettyä sitten helposti korotuspalan. Tästä mun pyörästä se teräksinen jarrupolit on vähän ottanut jo kipeätä ja osumaa ja taipunut jonkin verran, ja pari kertaa joutunut jo oikomaan, mutta nyt se on semmoisella korkeudella, että ei tarvitse korotuspalaa kääntää, että se on sopivasti polvilla tämmöllä crossitenkälläkin ajaessa. Siitä se teräksinen jarrupoli on kiva, että se ei kovin helpolla katkee, eli se pystyy oikomaan tarpeen mukaan, mutta sitten lisävarusteena on saatavana tommonen taittuvalla päällä oleva polji, ja se on ihan komea pilletti alumiiniosa ja sitten jousikuormitteinen se paininpala siinä. Painepoli samaten se on säädettävä, elikkä siellä on tommonen epäkäskolla oleva vaihdettava pää ja sitten on vielä pari eri kiinnityskohtaa sille. Ja siellä käytännössä portaaton korkeuden säätö. Se on myös semmonen, mikä suhteellisen helposti ottaa osumaa tuolla maastossa mettässä, jossa ajetaan kovin kapeissa kivikoissa ja kurissa. Siihen on se saatavana sitten tommonen taittuvalla painin päällä oleva versio. Mutta tähän alkuperäiseen, niin siihen saa sitten myöskin niitä pelkkiä paininpäitä varaosana. Sillä pärjää myöskin aikas pitkälle ja hyvin, ja sitten on helppo vaihtaa sitten, jos se sattuu onnistumaan poikkasemaan tuolla vettikössä. Tosin leikkisän oloinen tää on heti noin niin pyörän päälle hyppää. Moottori tosiaan BMW toi 906-joinen F-sarjan 2-literinen moottori, eli rivi 2 kone, jossa on 270-450 asteen sytytys. Perusmoottori on tuttu noista BMW F900R ja XR-malleista, ja tää on tietenkin sitten toi uusin Euro 5 kehitysversio siitä koneesta. Pohjautuu samaan perusarkkitehtuuriin kuin ton edeltävän 850 GS moottori. Kone tosiaan vetää tuolta ihan pieniltä kierroksilta tosi tasaisesti. Moottoriohjaus on tarkan tunnukas niin muissakin noissa BMW nykymalleissa, ja sieltä vaikka toi täyssäyskaasu, niin siellä ei ole semmoista minkäänlaista pykälää tuolta pieniltäkään kierroksilta avatessa. Kone samaten kiertää ihan iloisesti tuolla ylärekisterissä, mutta tässäkin on sitä vääntöä sen verran hyvin, ja voimantuotteet varsinkin täällä mettässä ei tule ihan hirveästi sitä ylärekisteriä käytettyä. Jossain isommalla sorapaanalla, siellä on tietenkin kiva sitten vähän sladitella sieltä ylärekisterissä. Jousitus on kyllä helvetin hyvä. Se on se vakioalustakin, mikä tässä 9 GS tulee, varsinkin keulan osalta on ihan eri kaliberia kuin missään BMWn F-mallissa aiemmin ollut. Mutta Enduro Pro-paketin jousitus niin on kyllä ihan joka ikisen euron väärti, ainakin omasta mielestä. Toi järeempi alusta tietenkin kestää paremmin tuota kuormitusta, mitä tulee tämmöisessä maastoajossa, ja ihan tuolla jo suurallakin ajaessa, niin se on herkempi liikkumaan. Ja samaten jos tietenkin säädettävyydet, vaimennukset on kehittyneemmät tuossa perusalustassa. Ja tommonen hyvä alusta on tietenkin hyvä kaikkialla, eli yhtä lailla se tuolla tien päälläkin, niin se on
herkkä liikkumaan siellä ja toimii noin niinku tilanteessa kuin tilanteessa. Kyllä pehmeällä hiekalla kyllä mukava, noin vaivaton vietävä. Varsinkin verrattuna noin isoihin GS:iin. Tietenkin se on köykäisempi pyörä, mutta samalla se on sitten geometrioltaan ihan täysin erilainen. 2.1 etupyörä. Keulakulmat erilaiset. Ja sitten tietenkin toi ketjuveto tekee oman vaikutuksensa siihen, miten toi esimerkiksi vedon hallinta vaikuttaa tonne jousitukseen ja painon siirtymiseen siinä pyörän päällä. Käsiteltävyydeltään ketterämmän oloinen pyörä. Paljon sellainen tasapainoisempi pyörä tommossa pienemmässäkin paikassa pyöritellä. Rengastukset tässä tulisi aletuksena semmonen perinteinen allroad rengas, jossa painotus vähän enemmän siellä roadisanalla. Suurin osa pyöristä tuntuu tuolla Bridgestoneilla A41 tuleva, mutta tähän fyysisatkuun on sitten saatavana tuo tehdasoptiona offroadin rengas, joka on sitten aina Metzeler Karo 4. Se on ihan hyvä tommonen perus Adventure rengas, pykälää karkeampi. Jossain pehmeissä paikoissa ja mudassa tietenkin kaipais vähän sitten vielä karkeampaa, mutta tää on aika hyvä kompromissi. Tien päälläkin saa syöttää tuolla Karonelosella ihan huoletta menemään. Ja se mikä tuo offroadin rengasoptio mukana sitten tulee nyt tonne etukatteeseen tulee maksimi 160 kilometriä tunnissa tarra, koska se on ton karkean renkaan nopeusluokka. Tällä pyörällä on tullut ajettua semmonen 1600 kilometriä tässä kevään aikana. Valitettavan vähän, kun noin työt on vähän haitannut noita harrastuksia. Aiemmat omat pyörät viime vuosina on ollut noita BMW Boxeri GS:iä ja sitten tietenkin tullut huomatta paljon ajettua noilla 8,5 myöskin. Boxereihin verrattuna on ihan eri maailma, eli just huomattavasti tämmönen maasto enduro maisemipyörä. Jos tykkää sorella seikkailla ja lähtee tonne vähän mettän puolelle, niin kyllä tämmöisellä vähän oma eri maailma aukee siihen touhuun verrattuna siihen isoon kessuun, vaikka isolla kessullakin seikkailussa on se oma fiiliksensä ja juttuunsa. 8,5 verrattuna huomaa kanssa, että on paljon semmonen tasapainoisempi ja helpommin vietävä pyörä jousituksessa. Erityisesti niin siinä on tosi iso ero verrattuna 850 GS. Se missä vähän sitten tekee kompromissia on tuommoinen kaksipäätourinkin mukavuus. Jo tähän kaksipaikkainen pyörä on, vaikka mäkin on tästä noin matkustajan jalkatäpin ottanut pois suosiolla. Mutta sitä penkin mallista jo näkee, että ei siinä se kyytiläisen mukavuus ollut ihan se tää prioriteetti suunnittelussa. Samaten laukkuvarustuksia tähän BMWltä tulee saataville noin alumiinisivulaukkujen telineitä, tarvikepuolta löytyy erilaisia vaihtoehtoja. Mutta esimerkiksi BMWn alkuperäisenä varusteena ei tule perälaukkua ollenkaan saataville. Tarvikepuolelta toki niitäkin löytyy. Ehkä semmonen, mikä tähän pyörä luonteeseen kaikista parhaiten sopii, niin on sitten nämä erilaiset pehmeät laukkuvaihtoehdot, joilla saadaan se matkatavaroidenkin paino mahdollisimman lähelle tuota pyörän painopistettä ja runkoa, ja no tukevasti kiinni, että vaikka lähtee tänne vähän sitten suurempiin seikkailuihin, niin ei ne matkatavarat haittaa elämää ja vähän ehkäisee myöskin sitten riskiä siitä, että jalka jäisi esimerkiksi johonkin laukun alle, jos pyörä kellahtaa.
Siitä huolimatta, että on tämmönen on hyvin maastohenkinen pyörä, niin silti tässä on joka kohdasta on semmonen BMW tuttu viimeistely ja se, että se kokonaisuus toimii tosi hienosti ja hyvin. Kaikki tuolta jousituksesta ja mittaristosta ja moottoriohjauksesta ja lisävarusteista lähtien, niin ne on niinku mietitty loppuun asti. Näin saakeli, tältä on kiva täällä maastossa ajelu. Tommoset ihan pehmeät jakkapaikatkin, niin isolla kessulla ne on vähän semmosia, että niillä pärjää siellä, mutta ei nyt semmoista ominta ajoaluetta kuitenkaan isolle kessulle oo. Tällä on ihan hauska lähteä sinne ajelemaan. Kytkin vaijeri toiminen, niin kuin noissa BMWn F-malleissa on aina ollut. Siinä on ihan hyvä tuntuma ja helpot säännöt, eli sekä kytkin että jarruvivussa niissä on kanssa pikasäätöjä. Sitten jos oikein tuollaista rajua offroad-käyttöä, jossa kytkistä pääsee oikein kuumenemaan, niin samaten vaijerille on pikasäätö helposti tuossa vivun päässä. No se Karo 4 nousee tuolta ylös, vaikka se ei ihan se pitävin vaihtoehto tonne pehmeälle hiekalle olekaan. Aika hyvin saa kuormitettua tuolla joustuksella, pieni ponnaus saa pitoa tuolta kaaresta ja hyvin voimaa sinne nousuun. Mitäs sitten täällä tien päällä? Tien päällä tää kulkee justiin niin kuin PMP GS:ltä voi olettaa. Tuonne mutkapätkille ihan turha lähteä kurvailemaan, koska siellä tekee pieni vaan ajaa huomattavasti lujempaa, mitä sitten taas tuo Suomen tieliikennelaki sallii nopeuksien puolesta. Ajettavuudeltaan se on helkutin hyvä. Verrattuna 8,5 GS se moottorissa huomaa, että siellä on vääntöä voimaa kautta linjan huomattavasti enemmän. Että kone on vielä joustavampi ihan joka tilanteessa. Ja sitten pinta vaihtuu soratieksi, niin sitten pyörä alkaa olla oikeesti kotonansa. Enduro Pro-moodi sieltä päälle ja menot. Soralla on silloin kiva, että ajaa se yleisrajoituksen mukaan ja silti on aika sellainen nautinnollisen hauskaa se ajaminen. Se missä tällä uudella 900 GS:llä tekee se kompromissia on se kyytiläisen tourikin mukavuus. Tää on kaksipaikkainen. Siellä matkustaja voi olla, mutta ei se nyt sitten jos Euroopan reissua lähtee tekemään, niin se todennäköisesti se matkustaja olisi onnellisempi sitten tommosen 1300 GS kyytiläiselle. Mut moottoripyöräily vahvistaa monella tapaa ja toki ei tää 900 GS millään tapaa poissulje sitä kaksipäällä reissailua. Ja kyllähän tästä tarvikepuolta löytyy erilaisia satulavaihtoehtoja. Satuloista vielä sillä tässä on tosiaan mun pyörässä on korkea satula, istuinkorkeus 890, sitten on vakiosatulalla 870 ja sitten on vielä matala satula, joka on sitten peräti taisi olla 35 milliä matalampi. Sen lisäksi on saatavana vielä matala joustus tehdasoptiona. Silloin tulee se matalin satula ja sitten vielä matalempi jousitus. Silloin istuuskorkeus tippuu 815 milliä, mutta joustus vaihtuu kokonaan. Eli silloin tulee sitten sama alusta kuin olisi ollut matalalla alustalla varustetussa 850 GS. Eli keulassa ei ole säätöjä, takaa löytyy perus VRD takaiskari. Se on hyvä alusta sekin, mutta ei tietenkään niin suorituskykyinen kuin sitten jotain 900 GS vakioalusta tai sitten tää Enduro Pro-joustus. Tuulisuoja tämmöisellä rallityyppisellä korkealla katteella ei ole tietenkään ikinä ihan yhtä hyvä kuin esimerkiksi sitten 1300 GS, jossa ne on poikkeuksellisen hyvä tuulikatesuoja. Mutta siitä löytyy sitten erilaisia vaihtoehtoja. Tää on toi vakiokorkunen, vakiomallinen tuulisuoja, mutta tummana versiona, joka tulee tämän ES-Profi-malliversion yhteydessä. Sitten on saatavana isompi tuulisuoja, joka on pikkasen korkeampi, vähän leveämpi malliltaan. Ja tarvikepuolta löytyy tietenkin vaihtoehtoja vai jonkinlaisia.
Mutta tää on kiva siitä, että vaikka sitten ollaan tosi aggressiivisessa ajoasennossa, niin siellä ei toi tuulisuoja sitten kopsahda kuskia leukaan, vaikka tulee vähän pattiakin. Sinne saa sitten kaikki eri navigointiratkaisut rakenneltua sitten oman maun mukaan. Navigointiratkaisusta vielä sen verran, jos ei ole tuoda BMW-navigaattorivalmiutta, joka tässä pyörässä on, niin siellä on perinteinen 12 millin kiinniketanko, mutta se tanko on suoraan kiinni noissa tuulisuojan muovikiinnikennuksissa. Silloin kun ottaa ton navigaattorivalmiuden, niin siellä tulee sitten metallitukirunko sinne kiinniketankolle, ja joten vaikka sitä ei meinaaska välttämättä käyttää sitä navigaattori- tai BMW-navigointiratkaisuita, niin kannattaa ottaa se navigaattorivalmius sinne, jotta sulla on ne tukevammat telineet, tai sitten ostaa erikseen ne jälkikäteen, ne pystyy jälkikäteenkin sinne asentamaan. Varustelultaan tää on tosiaan pikkasen vähemmän paketoitu niin sanotusti kuin noin muut BMW-mallit, eli tästä voi rakennella hyvin semmoisen oman näköisen pyörän. Ainoat varustepaketit on toi dynamikkipaketti, jossa tulee nämä kaikki ajomoodit, ja sitten shifteri molempiin suuntiin. Shifteri muuten pelaa helkutin hienosti ihan tilanteessa kuin tilanteessa ilman kytkintä. Et siinä on kanssa iso muutos aiempi. Sen lisäksi on tämä Enduro Pro-paketti, jossa tulee se kaikista järein jousitus, tempokorotuspälät, jotka multa on pois, ja nämä endurance-ketjut. Muuten kaikki varusteet on ihan yksittäisiä, erikseen ruksattavia optioita. Vakionopeuden säädin, kiilesraidi, rengaspainevalvonta. Siitä pystyy sitten ottamaan sen oman maun mukaan ja omaan tarpeeseen. Jotain negatiivista kun pitää miettiä, niin pohjapanssari, mistä nyt mainittiinkin jo aluksi. Siellähän vakiona olisi tommonen pieni pohjapanssari, joka tietenkin toimii hyvin peruskäytössä sorella ja muilla kiviroiskelta suojaa hyvin. Tässä GS Profi-mallissa tulee sitten toi niistä järeempi pohjapanssari, ja se järeä on kyllä hyvin lainausmerkeissä tässä tapauksessa. Se on se alumiininen, mutta antaa aika helposti periksi. Ja jos tietää, että tonne maastoon lähtee rymyämään ja se tulee iskuja saamaan, niin kannattaa laittaa suosiolle sitten tommonen pykälää järeempi tarvikemallinen panssari. Muuten tästä on aika vaikea keksiä hirveästi mitään negatiivisia juttuja. Takarunko on maadattu, siihen kannattaa noin lisävarusteiset runkosuojat ottaa. Tapeilta jos ajaa varsinkin järeillä kengällä paljon, niin ne hankaa vähän kengät tohon runkoon ja saattaa hieroa maaliasta pois, mutta ne ei montaa euroa kustantaa ne runkosuojat. Ja sitten jos oikein oppisella ajoasennolla ajaa, että polvet tulee tonne hyvin taakse jalkatappelinjan takapuolelle, niin silloin kannattaa laittaa sitten jotain suojakalvoa, suojateippiä siihen maalattuun takarunkoon siihen jalkojen kohdalle, niin ei hierro sitten maalia tuolta kurjan näköiseksi. Muutoin, niin kyllä mä voin tällä ihan vahvan suosituksen antaa. Ei kaduta, että tuli pitkä bokserisarja jälkeen vaihdettua tämmöiseen pyörään. Ja jos tuolla maastossa tykkää seikkailla, soralla tykkää seikkailla, niin on kyllä aika loistava vaihtoehto siihen luokkaan. Saa semmoinen oikeasti maastokykyisen pyörän, mutta jos se kaikki sitten on toimii niin kuin BMW:ssä toimii ja kaikki on tehty niin kuin BMW:ssä kuuluu. F900 GS esittelypyörät löytyy tietenkin Bike Teamin liikkeestä Tampereelta, Vantaalta ja Raisiosta. Kannattaa tulla kokeilemaan, miltä peli tuntuu omiin hyppysiin. Voin kyllä sanoa, että joka itselle ei laite ole tuottanut pettymystä. Tervetuloa testaamaan.